Kalasniskan Suvi, hei! Kesä on tässä heinäkuussa meneillään ja keikkaillessa on mennyt tää alkukesä ja tulee menemään ihan koko loppukesäkin, että keikkoja riittää, ollaan poikien kanssa päästään aika monipuolisesti keikkailemaan, että ollaan laivalla ollaan oltu ja sitten ollaan oltu ihan normiravintoloissa ja tanssilavoilla ja sitten päästään tämmöisille festareillekin välillä. Mä sain tämmösen 19. toukokuuta tuli levyyhtiöstä viestiä, että nyt olisi sitten kultalevyraja mennyt rikki, että onneksi olkoon ja miten olisi, jos se kultalevy luovutettaisiin tuolla iskelmäfestareilla heinäkuun alussa. Ja nyt se on sitten tässä, että jakotilaisuus on ohi ja siinä palkittiin monia muitakin levyllä mukana olleita tärkeitä ihmisiä, tuottajia ja sitten säveltäjä ja sanoittaja Hento Kuiskauskappaleen takaa. Hyvin ylpeä olen heistä ja myöskin ylpeä olen tästä levystä. Kyllä mun mielestä niin hieno levy saatiin aikaan, että kyllä se ansaitsee tällaisen. No tällainen levy merkkaa mulle siinä mielessä tosi paljon, koska siis Suomessa iskelmäpuolella, Suomen kokoisessa maassa, niin ei debyyttialbumista kovin usein saa kultalevyä. Että tää on ensimmäinen laatuaan. Tällaista en saa enää koskaan uudelleen. En voi saada ensimmäisestä levystä enää kultaa. Ihan sama silloin, kun eka sinkku soi radiossa, niin ei sitäkään fiilistä saa enää takaisin, että ensimmäinen single soi ja miltä se tuntui. Iskelmä on tuonut mun elämään paljon uusia ystäviä ja niin kuin ihmisiä, että hirveästi on tutustunut ihan keikkapaikoilla faneihin, semmoisiin tosi hyviin tyyppeihin ja sitten keikkajärjestäjiin ja kaikkiin tommosiin. Ja sitten totta kai se on tuonut myöskin niin kuin kaikkea kokemuksia ja kiirettä. Että musiikki on siis se on henkireikä.